se Hematolla päätyy kamppailu- ja pronssiottelun vie winner of the matchin Jani Lauttanen, Suomi Finland. Ja pronssia Lauttasen. Seematolle sitten 97 kiloisten pronssiottelu. Matchi, bronze medal match, category 97 kilos. Mattias Svensson, Ruotsi, Sweden, Björn Holt, Saksa, German. Aamaton kamppailu on päättynyt. Matt A. Winner, Michael Meyerhofer, Saksa, German. Aamatolle sitten myös Senmato viimeinen kamppailu. Last Matt on the Matt A. Category 130 kilos. Tekin Halil, Turkki, Turkey, Eddie Bengtsson, Ruotsi, Sweden. Luovutusvoitto, winner Ed Bengtsson, Ruotsi, Sweden, ja hänelle kultaa tuossa raskaassa sarjassa. Turkkilainen taisi aamulla loukata kylkeään, joten ei pystynyt enää ottelemaan. B-matolla on käynnissä B-maton turnauksen viimeinen ottelu, ja C-matolle tulee sitten vielä tämän jälkeen yksi ottelu. Come on!
vuosimaton kulta kamppailussa. Yksi lukemisen päättyy viimeisellä suorituspisteellä. Sinitrikoinen georgialainen vielä otti siinä taakse menosta 2 pistettä. Matt B. voittaja, winner. Turab Tsikaritse, Georgia, Georgia. Ja se oli viimeinen kamppailu sitten B-matolla.